Miltä tuntuu olla yrittäjä? Kivalta, todella kivalta. Onko tanssikoulun pitäminen unelmatyötä? On. Onko yrittäjänä olla haastavaa? No, on siinä paljon kaikkea uutta, mitä on pitänyt harjoitella ja oppia, mutta unohdin ne kysymyksen. Mikä on parasta yrittäjänä? Se, että pääsee tekemään tosi paljon erilaisia juttuja. Mä tykkään tosi paljon tehdä itse. Niin yrittäjänä todella pääsee tekemään itse. Opetitko itse tanssia ennen yrittäjyyttä? Juu, opetin. Harrastitko pienenä tanssimista? Kyllä. Milloin aloit unelmoida omasta tanssikoulusta? Joskus siinä 15-vuotiaana ehkä. Tai Kun 14. unelmoit omasta tanssikoulusta pienenä, oliko sinulla muita työunelmia? Ei. Halusitko pienenä opettaa jotain muuta kuin tanssia? Laskettelua. Ja sitten musta piti tulla myös rumpali silloin kun mä olin ehkä 5. Minkä ikäisiä oppilaita alun perin halusit opettaa? Kaiken ikäisiä, lapsia ja nuoria ja aikuisia. Oliko oman tanssikoulun perustaminen kauan työn alla? Oli. Tosi kauan, sieltä 15-vuotiaasta asti.